avauslupa on annettu ja peli käynnistyy. Ja poistaa, kyllä! Onko puhtaasti? Ei, ja yksi torni sinne, mutta 12 kuitenkin. 12 yhden tornin jättää, mutta sehän ei paljon kostuta. 12 avauksella ei tarvitse miettiä, mitä sinne jää. Joonas! No niin, Soppanen kerää itsensä ja heittää. Kyllä! Soppanen heittää! Pystyy poistamaan! Tarviiko se laittaa? Ei varmaan, sen nojaa 7. 14! 14! Soppanen pystyy poistamaan. Soppanen, näytä napaa! Näytä mulle napaa! Ja kyllä poistaa, jatkuu! Aukaisi nelosella. Nelosella avattu. Pipo paremmin ja seuraava heitto paremmin. On mitä tällä hetkellä mietitään. Sieltä tutkitaan. Viittotorni on oikeassa laidassa. 4 heitä haetaan. 3 sieltä poistuu. On hyvä! Heitto on hyvä! Joni Vuoro, 3 torniinko? Poistaa nelosen siitä, yhden takaraskan. Keskimmäisen tornin vaihe ei aivan optimaalinen. Heitto on parempi, kyllä! Seuraavaksi viitsivallu heittää. Kaikilla on pakko. Tuohon 8 linjaan ei tartu. Ai, nyt siirtyy kyykkä. Kriittinen. Peräpää vuotaa. Ja ihan pikkusen. Noniin. Kyykkä on silmämääräisesti samoilla kieppeillä. Ja korjataan, kyllä! Poiketaan 8 siitä! Noniin. Nyt näemme. Vilttiketjusta 4 kentälle. Vähän on levitetty. No niin. Jätetään pysytäänkö vasemmassa laidassa? Kyllä vasenta laitaa jatketaan puhtsaamista. Sinne jatketaan. Poistaa nelosen sieltä. Heittää. Kakkosen. Tämä pomppu ei ollut optimaalinen tuohon linjaan. Ei ollut optimaalinen. No niin, ja Otsu mataa seuraavaan heittoonsa. Maalisi heittää konaa vai heittääkö vinoon oikeaa laitaa? Katsotaan. Ai, toinen kakkonen. Ai, hauki siihen. Nyt on tämä vaihe on kerättävä. Finaalissa ei voi näillä vaiheilla ei voiteta tätä finaalia. Jotain on tehtävä. Otsu käy neuvomassa X:lle, että mikä ei toiminut, minkä takia se tarttui. Kieltämättä myös kenttä vähän tartahti siihen. Mutta katsotaan, saako näillä ohjeilla korjattua oman heittonsa? Saadaanko sieltä puistettua sitä mitä haetaan? Andreella taas tuttu tiimipalaveri ensimmäisen heiton jälkeen. Ai, edelleen. Onas! Heittää kutosen. Tällä kertaa nosti papin pikkusen liikaa oikealle. Onas! Loppaa meille vähän!
Tee ottelusta jännää. Sieltä haetaan pitkän linjan sweeppiä. Kiroaa. Siinä olisi 10 pistettä aivan optimaalisella 11. Kuitenkin ei pysty heittämään normaalisti. Tornit ovat tiellä. Heitä pois se meidän torni. On siihen varaa yksi torni heittää pois sitä potsasta. Helposti. Nelosen poistaa, eturinen nelosen. Nyt mietitään vaan heiton kohtaa ja suuntaan. Vain pomppuusrippiä. Poistaa edelleen etukyykkiä poistetaan. Kuten sanottu, nämä takakyykät ovat koituneet kohtaloksi monessa pelissä. Champignon! Voitin polttaa pitää röyhdyä mikkiä. Elää. Mikistä ei saanut savuja. Sydämistynyt kappale! Auki! Ja torni lähtee, ei riitä loppuun asti kakkonen ja takakyykesi sekin. Tuohon tuli shittiä tohon. Takapakki. Kyllä heittää, sieltä poistaa! Poistiko 12? 12 poistetaan sieltä. Näyttää vaan hyvin sieltä. Edelleen poistettavaa riittää. 12 on hyvä heitto, mutta tähän halutaan toinen hyvä heitto. Sitä kaivataan. Omjatti! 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 Ei ole aivan. Joni heittää. Korjauksessa. Kyllä! Sieltä kutonen pois. Poistaa tornin. Kommentteja. Poistaa yhden kyykän. Pieni alivaihe sotti. Linja oli oikea, mutta pieni alivaihe käänsi kuitenkin heiton. Heitto oli hyvä. Joo, se osui kyllä johonkin. Auki! Ai, oikealta ohi. Tuosta takaisin kentälle, takaisin heittämään. Ottelukokemuksella. Poistaa! Kyllä! Nelonen vasemmasta laidasta. Jumalallinen heitto. Vitonen. Aiku niin, korjataan. Pappi oli. Aivan sama mitä se oli. Ai! Korjaa. Taputus on epäsynkronoitua, mutta ilmeisesti tarkoituksellista. Kyllä! Kutosen poistaa! Ai se tällä kertaa meni edes oikein. Aivan. Heitä Ahmein! Keltainen kenttä on jo särki. Edelleen joudutaan poistamaan, sen tarvitaan kuitenkin. On poistettava 5 kyykkää, että päästään tasapeliin. Heittoja 3 jäljellä. Ai, ottaa nollan siihen. Poistaa kakkosen. Erävoittoa tästä ei enää voi saada. Ei ole mahdollista. Mutta totta kai halutaan heittää niin hyvä heitto, kun pystytään, nimittäin seuraavaan erään ollaan menossa voittamaan. Poistaa nelosen, 20 takaa jo asema. Heitto on hyvä, mutta ei auta. SP on heittänyt -4 perin. Eli -8 Hanpeille, -4 SPlle, ensimmäinen erä.